Pilz. Teollisuuden standardi ja turvaratkaisuja ihmisille, koneille ja ympäristölle kaikkialla maailmassa. 23 tytäryritystä ja yli 1000 työntekijää tekevät Pilzin yhdeksi suurimmista yrityksistä turva-automaation alalla. Innovaatio, tieto ja palvelu luovat perustan menestyksellemme. Pilz on turvallisuuden edelläkävijä ja tavoitteenamme on yhdistää tieto ja tuotteet asiakkaillemme, jolloin standardi ja turvaratkaisut tulevat helppokäyttöiseksi tehden siten maailman paremmaksi meille kaikille, sopusoinnussa ihmisten ja koneiden välillä. Pilz sekä kehittää että valmistaa automaation standardi- ja turvakomponentteja. Tarjoamme täydellisen turvaratkaisun hätäpysäytyspainikkeista, turvaantureista, turvareleisiin, turvalogiikoihin ja avoimien Safety Bus-turvaväyläämme. Näin pystymme sovittamaan tuotteemme optimaalisesti jokaiseen tarpeeseen. Luotettava ja taloudellinen diagnostiikka saadaan täydentämällä sovellutusta käyttöpaneelillamme. Pilz-palvelumme tarjoaa paitsi teknisen tuen tuotevalinnasta käyttöönottoon, myös koulutuksen, neuvonnan, riskinarvioinnin ja CE-merkinnän. Tarvitessasi tietoa esimerkiksi milloin uudet ohjausjärjestelmien turvamääräykset tulevat voimaan tai yleistä tietoa normeista ja standardeista, voit kysyä neuvoa insinööreiltämme. Hotline-numeromme palvelee vuorokauden ympäri. Pilz. Me osaamme.